On vetureita 8, näetkö joukon mahtavan? Kirjavia pintoja, meihin aina luotetaan. Vaikka ne eri tehtävät, niin kaikki silti ystävät. Ansiosta tietenkin Jukka Dudsonin. Vaja anna munaa mökkitien, lupaan että saunaan vettä vien. Muistan kivet ja kannot tän sorsatien. Mielessäni olin Lauri Markkanen, idoli pienten poikien. Vaja nauroi, mutsi pelkäsi ankkoja. Ope Dudsoni, hyppäs Peveljärve meni jalkaa poikki. Jukka Dudsoni ui hakemaan, muuten Hope olis järve hukkunut. Ding dinga ding, dinga ding.